Tervetuloa takaisin Kirjoituspöydälle podcastiin ja mä oon Henri Lehto ja mä toivotan teille hyvää pääsiäistä silläkin uhalla, että sä kuuntelet tätä paljon myöhemmin kuin pääsiäisenä. Tällä kertaa mulla on vieraana Antti Haapala. Antti on kiertänyt Suomea paljon ja on tyypiltään hyvin tällainen niin kuin yleisön kanssa jutteleva koomikko, joten hänen kirjoittamisensa on hyvinkin erityyppistä kuin esimerkiksi vaikkapa meikäläisen, joka komediasta paljon syntyy kirjoituspöydän ääressä. Ja Antin kanssa istuttiin pitkänä perjantaina koronabaarin pöytään ja puhuttiin niistä näistä ja sitten lopulta päädyttiin mambaan. Siitä huolimatta kuunnellaan, mitä Antilla on sanottavana. Mä tiedän, kuka sä oot, mutta mä luulen, että ihan kaikki ei tiedä, kuka sä olet. Eikö? Ei, ettekö sä tiedä, kuka mä olen? Niin. Olisi ollut hyvät avaussanat. No siis se on mun avauslause oikeastaan. Elämässä. Elämässä ylipäätään ja siis mihin mä meen. Mä oon 35-vuotias tamperelainen mies. Teen ammatikseni stand-up-komiikkaa ja kiertelen ympäri Suomen maan. Sulla oli joku nimi kanssa. Haapalan Antti, joo. Mä ajattelin, että kato, kun sä pistät kuitenkin tämän sun jakson nimeksi, tai ilmoitat sen jo siinä, että kuka mä oon. Pitäis mun nyt tääkin vielä? Vai onko se siitä, että säkään et saatana tiedä, kuka mä oon? Niin, en mä tiedä. Teitä niin, on niin paljon samannäköisiä. Niin, kaikki taas siellä niinku karvanaamassa elippisiä. No olen Antti. Kyllä me on nähty. Joo. Ei kun en mä voi lähteä siitä oletuksesta, että kukaan lukisi mitään, mitä mä kirjoitan johonkin jakson kuvaukseen. Jos on kerran mahdollisuus kuulla, niin miksi lukea? Niin, sen takia äänikirjat on aikanaan tehty niille, jotka ei jaksa itse tavata. Aivan. Kun komiikan kirjoittamisesta, niin koko tämä on jakso numero 21, niin 20 jaksoa on väännetty ja nyt ei olla vielä ihan täysin saatu selville, että miten komiikkaa kirjoitetaan, niin jokaisessa jaksossa on ollut joku tällainen, mikä niin kuin on puskenut tyypit tekeen alun perin komiikkaa. Mikä sut puski tekeen komiikkaa? Oho, onpas hyvä. Hyvä kysymys. Onko mitään yksittäistä syytä semmoista niinku... Mä olin saakelin kiinnostunut stand-upista ennen kuin mä itse menin sinne. Mä olin seurannut sitä monta vuotta ja nähnyt esiintyjiä. Muun muassa varmaan sinutkin näin kyllä. Kyllä, muistan. Mä kävin ihan siis, mulla se meni se niin, niin pitkälle se sairaus, että mä kävin jo kattoo siis ihan open mic-klubejakin. Jopa mua kattomassa, niin joo. Sit on kyllä kipeä jätkä. Kyllä. Satuin joo näkee, mutta mä kiinnosti hemmetisti stand-upi. Mä en ikinä ajatellut, että mä alkaisin itsestä tekemään. Jotenkin se oli niin kaukana. Mä ajattelin, että toi on vaan noille tyypeille. Ne on jotenkin nyt niin kuin upgradeattu sinne, että ne saa vaan seistä lavalla ja naurattaa ihmisiä. Ja en mä ajatellut, että musta siihen olisi. Mutta sitten jotenkin se kaikki kuitenkin sit meni silleen, että mä sitten jotenkin päädyin kuitenkin tekemään sen oman ekan stand-up-keikkani. Ja siellä oli varmaan se... Lähti silleen, mä muistan, mä olin soittaa mun kaverin valmistujaisjuhlissa. Vähän niin kuin silleen, sulla on musiikkitaustaa myös. Vähän. On siinä aika lahjaton, mutta kuitenkin silleen nyt vähän rämpyttelin nakkaria ja laudeskelin jotain. Ja sitten keikan jälkeen tää mun ystävä ja hänen mies tuli sit kiittelemään. Et ihan tosi hauskat välispiikit. Niin, mitäs musa? No, ei nyt siitä ei siitä taidettu itse asiassa puhua mitään. Joten siis niinku, et sitten mä mietin, että okei, et miten mä saan tästä mun showsta hyvän, niin otetaan ne biisit pois. Niin sit mä oon vetänyt välispiikkejä nyt sitten siitä asti. Joo, ja yleisö on hämillään, kun sä aina arvot, että no seuraavan biisin nimi on. niin, se pitäisi varmaan poistaa siitä se lause. Päivittää nyt 6 vuotta myöhemmin. Sitten, niin kuin, että aivan totta, että mulla ei enää ole. Joo. Mut tällä viikolla mä olen mennyt takaisin siihen, että mä olen siis esiintynyt lavalla taas kitaran kanssa. Miten sä silleen? No mä ostin uuden kitaran ja sit mä ajattelin, että se täytyy jotenkin niinku verottajalle kuitenkin saada, niinku, että niin, piti mennä sitä stand-up-lavalle sen kanssa. Alright, eli sun motiivi tehdä musiikkikomiikkaa on veropetoksen välttäminen? Ei, se on verotuksellinen, verosuunnittelua. Verosuunnittelu.
Ei se on veropetos. Ei se on veropetos, jos ja jos, sä ja jos sä voit sitä. Nyt sit jälkeenpäin tarkistaa, että se ei ole veropetos, ja jos on, niin leikkaa tää kohta pois. Ei, kyllä mä luulen, että se on, niin se on ihan ok. Mä räpätin siinä sitten jonkun minuutin, tiedätkö, sitä kitaraa. Niin. Verottajalle tiedoksi, koska verottaja tarkkailee nämä kaikki lähetykset. Joo, niin mä tiedän, ja sitten muutenkin varsinkin mun elämästä tuntuu olevan hemmetin kiinnostunut. Mutta siitä on videokuvaa, jos verottaja ei muuten usko, niin voi tulla sitten kyseleen, niin mä voin näyttää todeksi, että se on mun ammattilaite. Sun kuuluu joo, antaa mulle siitä verohelpotusta. Kuulostaa hyvältä. Tälleen. Miten me tähän päädyttiin? Mä piti sitä kyllä puhua. Puhuttiin motivaatiosta, että mikä ajo sut tekee. No se, joo. No se oli nyt se suuri niin kuin kiinnostus ja sitten tietysti arvostus. Ja sitten vaan ehkä tuli se, että kai se saakeli täytyy uskaltaa kokeilla. Ja se meni hyvin. No päätelen siitä, että sä päivätyöt lopetit, niin ilmeisesti nyt ei ainakaan ihan paskimmalla tavalla ole mennyt. Se meni ihan hyvin. Ja se kyllä niin kuin rakastuin ihan heti siihen, niin kuin, siihen toimintaan siihen ja nauramiseen, nauruihin jäi niin kuin koukkuun kyllä. Okei, sä oot nyt jos jonkin aikaa tehnyt ilman kitaraa, ja nyt kun sä jotain niin kuin ensimmäisiä juttuja teet kitaralla, niin millaista, mitä sä kirjoitit siihen ympärille? Ai nyt? Niin nyt. En kyllä todellakaan. En mä siis ajatellut sitä millään tapaa tuoda mukaan niin mun niin kuin komiikkaan. Että tää oli nyt väliaikainen. Tää oli vaan semmonen niinku nopea ratkaisu nyt, että saadaan niinku jotenkin se. En mä tiedä, ehkä. Mä jotenkin välttelen sitä. Mä en haluaisi esiintyä kitarankaan lavalla. Mä haluaisin kokeilla, mutta mä en haluaisi niinku vakiona niin esiintyä. Kun musta, siis mä voisin, jos siihen löytyisi joku todella mielenkiintoinen uusi kulma. Se, että otetaan niinku vanha melodia ja tehdään siihen uudet biisin sanat, niin kun se on tehty jo, ja se on tehty todella monen toimesta todella hyvin jo, niin en mä niin kuin näe, miksi mun pitäisi, tai miksi itse niin kuin haluaisin sitä samaa suota lähteä kyntämään. Niin, Leikola on tehnyt sen, mutta toisaalta stand-upissa on aika monta muutakin, jota niin kuin tekee ihmiset on jo etukäteen tehnyt, mutta silti on vielä. No totta kai joo, mutta toi on, eikä se pelkästään Ismo teki sen, mutta kun se on ollut niin kuin suomalaisen tommosen lavakomedian kulttuurissa jo, ties kuinka monta kymmentä vuotta, eiköhän Jope saatana teki levyjä sillä. Joo, ja tää on ehkä se syy, minkä takia kun tuolta niin internetissä on joku, joka kysyy, että hei, että ketkä on teidän suosikki stand-up-koomikoita, niin sieltä tulee se Jope, vaikka niin. Se ei ihan tajuttomasti ole ton stand-upin puolella profiloitunut. No ei, mutta se on kaiketi vähän niin kuin joku Jaakko Teppo, niin ehkä semmoinen jonkinnäköinen esiaste kuitenkin suomalaisen, semmoinen niin kuin näin mä sen näkisin. En mä en tiedä, haluaisi mä nyt lähteä analysoimaan jo peruanen suuntaan. Mä näen sen vaan yleisviihden jäbänä, no se, jolla on niin kuin... No sitä se onkin. Ja, mutta... ja se osuu niin kuin johonkin hermoon, koska sillä on niin kuin valtava suosio. Niin, kyllä. Jo vain. Nyt kun kokemusta on kertynyt, niin miten sun kirjoittaminen on muuttunut? Mä lähinnä mietin. Sitä, että millaista oli saada se eka setti kasaan verrattuna siihen, että nyt kun todetaan, että okei, mä tarvii uusia juttuja, niin onko prosessi erilainen vai onko se ihan saatanasti helpompaa? Vai? Niin. No säkin varmaan tiedät vähän minkälainen koomikko mä oon, niin mä en ole ehkä nyt niin eniten semmoinen tekstipohjainen. Mähän oon aika esiintyjä kuitenkin ja meen sen niin kuin tilanteet. Mua ei tunneta mitenkään taitavana kirjoittajana, niin kuin varmasti alalla. Mutta tämä on se nosto, joka tästä niin kuin koko podcastista johtolauseeksi otsikkoon. Niin, vaikka niin. Mutta eikö se nyt ole ihan rehellinen vasta? Kyllä en mä nyt ole mikään semmoinen... Mä näen sen, että niin kuin on yhden tyyppistä kirjoittamista ja toisen tyyppistä kirjoittamista. Että jos aiemmassa jaksossa mä haastattelin Simolan Jussi, ja Jussin mielestä Jussi ei kirjoita lainkaan. Ja mä sanoin, että sä kirjoita samalla tavalla kuin muut, mutta kyllä se nyt aika selkeä on, että sä kirjoitat. Niin. No ehkä, niin jos sä nyt sit mielletään semmoinen niin kuin sen aihepiirin... Tiedätkö, vatvominen ja semmoinen niin kuin valmiiksi miettii kuitenkin kaikki, että vaikka se nyt ei ole konkreettista tekstiä paperilla, niin kai sekin sitä kirjoittamista on. Verikö sä aluksi niin kuin yhtä lonkalta, ei lonkalta väärä sana, vaan yhtä niin kuin vapaamuotoisesti? En. Siihen meni pitkään ennen kuin uskalsi niin kuin lähteä esimerkiksi just evään siellä niin kuin lavalla sillä tilanteen kanssa. Kyllä se ensimmäinen setti, niin kuin varmaan kaikilla muillakin, niin
Niin tota, 5 minuuttia ensin mietittyjä vitsejä. Se syntyi periaatteessa viikkoa ennen sitä ensimmäistä keikkaa. Et, unettomia öitä, koska jännitti sit tosi paljon tietysti se tuleva esiintyminen, mutta ja sitten kun mä kärsin vielä tämmöstä unettomuudesta, niin sit siinä kohtaa siitä oli tosi kovasti hyötyä siitä, vaan meinaa pää alkoi toimia yhtäkkiä, kun piti alkaa nukkua, niin johan alkoi komediaa tulla ja sit mä olin vaan vihkon kanssa sängyssä ja pistin aina kaikki ylös, mitä tuli ja yritin jatkaa nukkumista ja sit tuli seuraava vitsi ja laitoin sen siihen ja mä tunnistan ton hyvin paljon. Kaikki sellaiset tiukimmat niin kuin lyhyet oivallukset, jeps, niin ne on tullut joskus 3 aikaan yöllä herää ja sitten nyt äkkiä ylös, koska aamulla ei mitään havaintoa. Joo, koska sekin on paska. Siis siinäkin menee aina niin kuin 2 minuuttia ja mietit, no kyllä mä tänä aamulla muistan. Sitten itsekin, no vittu kun en muista. Mä oon ihan päissäkin tässä. Niin sitten vaan oikeasti noustava ylös ja kirjoitettava se joku lause tai pieni virke tai joku one-liner sinne ylös. Että nykyään se kirjoittaminen on sitten vähän, kyllä mä siihen nyt käytän aika paljon ja mä mietin sitä ja sanotaanko, että mä kehityn siinä parhaillaan kovaa vauhtia siinä kirjoittamisessa. Mistä sä huomaat sen? Muuta kuin, että porukka nauraa. Ei ne edes nauraa. Niin ne vaan tuijottaa. Niin, mut tekstiä on niin vitu. Pääsit maaliin. Kyllä. Ne ei kuvannu alas 20 minuutin kohdalla. Jos ne on, sanotaanko, että ne on ehkä nykyään ne jutut, tai ainakin niistä on tulossa niin kuin enemmän semmoisia loppuun asti mietittyjä, ja niin kuin niihin, että ne on ollut aika lyhkäisiä, ehkä enemmän semmoisia just toivaltavia ja sellaisia, että mennään vaan niin kuin helpon kautta ja otetaan sieltä naurut vekke. Tämä on ehkä ollut se niin kuin ja loppuun sukulaiskääntö. Niin, tamperelainen sukulaiskääntö. Perinteinen tamperelainen sukulaiskääntö. Kyllä. Kerrotaanko kuulijoille, että mikä on perinteinen tamperelainen sukulaiskääntö? Joo, voidaan me kertoa. Eli niin, sanon, tamperelaiskääntö on semmoinen, niin kuin, että kerrotaan jotain tyyliä, että oli vaikka leffa teatterissa Mimmin kanssa ja sehän meni ihan hirveäksi panemiseksi. Ja sitten se tilanne kumotaan silleen, että sanotaan, että on kyllä viimeinen kerta, kun lähden äitin kanssa leffaan. Tätä tällaista. Tämä oli yllättävä, koska mä odotin siskoa tässä. Aijaa. No, mutta mä oonkin puoleksi porilainen. Mä oon ihan 100% niin kuin tamperelaiskääntöä selvästi sit osaa. Ne, kun sä onnistuit vielä yllättämään. No niin, sit tähän voisi sitten tehdä, koska mehän myös haaveiltiin, tai me tehtiin tuossa kollegani Sottisen Rikun kanssa, me alettiin miettiä semmoista tamperekääntöjuttua, että kuinka monta kääntöä sä voit tehdä. Sitten niin kuin siihen, niin kuin, että jos se nyt eka ollaan vaikka leffa, no ei me nyt oikeasti pantu. Se otti vaan suihin. Tai, niin kuin, että sitä jatketaan sitä kääntämistä. Niin kuin semmoista. Kuinka monta kääntöä kestää, että porukka on vielä mukana? Niin, sehän olisi hauska nähdä. Kuka sen ekana selvittää? Pystyisiköhän sitä tekemään oikein? Mä et johonkin festareille jokun illan ensimmäiseksi esiintyjäksi ja avaat sillä. Ja niin, ja paukuttaa vaan sitä samaa vitsiä ja aina kääntää vetää maton alta uudelleen. Mut joo, nykyään sit se on semmoista, sen niinku aiheen ympärille haluaa viedä niinku keksiä lisää ja viedä sitä eri suuntiin. Ja mä oon ehkä ajatellutkin aina oman urani silleen, että tai niinku loogisestihan tää menee, että mä oon niinku opetellut tässä niinku esiintymään. Nyt kun se alkaa jossain määrin niinku sujuu se esiintyminen, nyt mä alan sitten ehkä keskittyä ja opettelemaan enemmän sitä kirjoittamista. Onko tää vähän niin kuin punkkibändi aloittaa punkkibändinä ja sit siellä niinku tyypit kuoppii soittaa, niin tajuu, että hei, me halutaan tehdä progea ja sit menee yhtäkkiä progemmaksi. Niin. Poliisi oli alun perin punkkibändi. No niin, ja CMX. Joo, CMX oli hyvinkin suora punkkibändi. Joo, suora ja näin. Ja YUP. Niin, ja YUP. Mistä tuli sitten myöhemmin hyvinkin proge. Ehkä. Koska musta se on niinku luonnollista, että on niinku joku tämmönen, että nyt kun on niinku sen esiintymisen, että on ensinnäkin lavalla niinku hyvä olla, niin se luo pohjan sille, että sit voi niinku rohkeasti lähteä kehittämään sitä. Esimerkiksi vaikka nyt sit tätä omalla kohdalla, niin tätä just kirjoittamista. No, mulla on huomisessa jaksossa niin mä jututan tyyppiä, joka ei ole tehnyt ensimmäistä keikkaa. Mun ajatus on, että mä jututan sitä ennen sen ensimmäistä keikkaa ja sitten ensimmäisen keikan jälkeen, jotta mä saan niin kuin vähän kiinni siitä, että millaista
millainen reaktio tulee siitä, kun ne jutut vie ekaa kertaa lavalle ja miten kaikki niin kuin ennakkoluulot ja oletukset kääntyy päinvastoin ja luulee, että kaikki mikä on vaikeaa on helppoa ja kaikki mikä on helppoa onkin vaikeaa. Niin jos tällaiselle tyypille niin pitäisi nyt antaa vinkkiä, että mistä sitä lähtisi oikeasti purkaan ennen sitä ensimmäistä keikkaa, nyt kun se hakkaa himassa läppäriä, niin mitä pointtereita sulla olisi tällaiselle tyypille? Se on se klassinen tiivistäminen tietenkin. En ole tavannut ketään, jonka jutut olisi liian tiiviitä. Joo, ei. Se on vähän tylsä vastaus, mutta niin. se on, että kun sulla siellä nyt on sitä tekstiä ja jossain kohtaa ylänurkassa siellä varmaan lukee se, että monta sanaa sulla siellä, niin koitapa ottaa sieltä vaikka puolet pois. Mm. Niin. Helpoin tapa kirjoittaa tiukka femma on kirjoittaa tiukka 20. Niin, kyllä. Ja sitten ottaa se. Eikä se ei tule muuttuu missään vaiheessa, se on sitä samaa nykypäivänäkin. Et jonkun jutun keksii ja sen kirjoittaa ja sitten sen vie lavalle ja mitä enemmän sitä niin kuin hinkkaa, niin sitä tiiviimpi ja parempi ja timmimpi siitä tulee. Ja yleensä ensimmäinen mitä siinä tapahtuu on tietysti se, että siitä lähtee helvetisti ympäriltä kaikkea turhaa. Turhaa skebeliä, mitä ei tarvii jaaritella. Pystytkö sä kiteyttämään, että mistä sä enimmäkseen juttelet? Vittu, en kyllä. En mä tiedä, siis mä tykkäisin kyllä niinku välillä musta tuntuu, että niinku, et mä tykkäisin paatostaa, mut sit kun en mä niinku jotenkin koe, että mä olisin myöskään hirveen uskottava paatostamaan yhtään mitään. Mut et niinku jotkut tämmöset asiat, mitkä niinku itteä kiinnostaa, ja jos osaisin, niin mä yrittäisin varmasti niinku jotenkin alleviivata kaiken niinku siellä yhteiskunnan pikku ongelmia, mut en osaa vielä. Katsotaan 20 vuoden päästä. Mut nyt tällä hetkellä mä kirjoitan niistä, mitä mä osaan, et mitä ne sit on maailman kummallisuuksista, yksinkertaista. Mä oikein tiedä. Loppupeleistä niin joku Seinfeldin koko sarja, niin se millä ne pitchas sitä, niin tää on sarja, joka ei kerro mistä ja silti ne teki sitä aika hemmetin monta kautta, joka koko ajan kulki eteenpäin ja niin. Koko ajan oli jotain sanottavaa, vaikkei se kertonut varsinaisesti mistään tietystä jutusta. Mm. Itellä on aika mielenkiintoinen jotenkin vaihe nyt tällä hetkellä. Mulla on niinku ihan uusi setti, mitä mä koitan kovasti nyt saada niinku hinkattua. Ja mä oon tehnyt tosi paljon nyt töitä sen eteen tän alkuvuoden aikana. Ja musta tuntuu, että se alkaa pikkuhiljaa niinku loksahtelee paikalleen, mutta ei siinäkään niinku, mä luulen, että ne on vaan se tavallaan havaintoja semmosista, mitä itse koen vähän kummallisina jotkut asiat ja mä en tiedä, vittu, älä kysy noin vaikeita. Liian vaikea kysy. Poltitko sä sun vanhat jutut vai niinku ujutatko sä uutta hiljalleen sisään? No nyt mä poltin, kun tuli se Nelosen stand-up-ohjelma, niin siinä lähti 10 minsaa niinku semmoista A-matskua tavallaan. Ja mä luulen, että se on ehkä parasta, mitä mun komedialle on koskaan tapahtunut, on se, että niin semmoset, tiedätkö, luottojutut ja semmoset, joiden voinut aina turvata ja jotka on saatana saanut ihmiset nauremaan silloinkin, kun on ollut vähän vaikea. Sit kun niitä ei saa enää käyttää, niin ainoa vaihtoehto on tehdä sit uutta. Ja silloin tietysti tulee sen eteen, että saattaa tulla niitä semmoisia niinku epäonnistumisia. Ja jos nyt mä ehkä näen sen semmoisena niinku välttämättömänä kehityksenä, että se on pakko jotenkin, vittu, miten mä tämän nyt selittäisin? Pakko on ihan hyvä motivaattori. Mutta mä tarkoitan enemmän sillä tällä nyt sitä, mä tarkoitan asioita, joita mä en osaa sanoa ääneen. Selvästi. On se hyvä, että sä ette mitään sellaista duunia, missä joutuisi tällaista niin, tekemään. Niin, arvaa, olisiko noloa. Mä mietin, että mä alan nyt miettiä, mitä mä sanon. Semmonen niinku vittu, mitä sä kysyit? Sitä, että niin, en minä tiedä, mitä mä kysyn. Sä nyt oot liikaa vastuuta mulle, sä oletat, että mulla on joku pointti. Ei, oli mulla se pointti, että niinku, mikä ajoi sut uudistumaan.
No siis joo, se pakko on ihan hyvä, mutta myös niinku ihan oma semmonen niinku halu. Halu viedä eteenpäin sitä ja kehittää itteensä. Se halu kehittää itteensä on varmaan se suurin motivaatio tälle niin kuin kaikelle ja uuden materiaalin kirjoittamiselle. Ja. Noista nostetaan aina esimerkiksi tämä, että CK tekee spessun per vuosi ja sitten polttaa tunnin matskua. Niin. Ja sitten kaikki hehkuttaa, että kyllä on kova jätkä ja sitten randomit kaduntallajat on siellä, että no, totta kai se tekee spessun per vuosi, että mitä kummaa tossa on. Niin, se on aika kova duuni kyllä varmaan tehdä tunti. Mutta siinä on sitten taas se, että siellä on jo taustalla, niin siellä on 20 vai 30 vuotta niin kuin sitä naurattamista, jolloin sulla on aika hyvin ne perusteet jo niin kuin hallussa. Mm, ja se on ollut 20 vuotta ihan jees ja 10 vuotta tosi kova. Niin. Niin siinä kohtaa se niin kuin se perustekeminen on jo niin vahvalla pohjalla, että mun mielestä se matsku sitten vaan aina tuodaan siihen niin kuin tavallaan joku Louis CK:n kohdalla. Kyllä mä luulen, että se niinku jo tietää, mitä se tekee kaiken aikaa. Se on harjoittu. Kertoo sekin paljon, kuin helvetin vaikeaa matskun tekeminen on, että niinku ne, jotka tekee komiikkaa, on ihan tulessa siitä, että maailman paras tyyppi pystyy tekemään tunnin materiaalia vuodessa. Niin. Aivan totta kyllä, joo. Et se on vitun absurdia, kun se on niinku just totta. Paljon sä teet vuodessa sellaista, joka jää kiertoon? Aika vähän on tehnyt siis nyt viimeisinä vuosina. Mä luulen, että nyt siihen on tullut semmoinen muutos. Musta tuntuu, että joku semmoinen snadi kehittymisaskel on kuitenkin otettu, että niin kuin isommalla prosentilla ne jää. Nyt meillä on ollut tuossa kollega Simola Jussin, jonka mainitsit, ja Sottisen Rikunkaan meillä on ollut semmoinen klubi tuolla Tampereella, joka toinen maanantai, ja sinne pitäisi joka kerta kirjoittaa uudet jutut, että oon mäkin tässä nyt alkuvuodesta niin kuin kirjoittanut tunnin komediaa, mutta se ei ole ihan vielä samalla tasolla kuin se Louis CK:n tunti. En lähtisi välttämättä areenalle päätellä siitä, että miten sä puhut siitä. No ei, mutta eipä se CK:kään nyt varmaan sen kanssa on niin kuin heti, että no kirjoitin, tässä on nyt tasan tunti tekstiä ja sen kanssa lavalle, että kyllä se varmaan silläkin kaverilta lähtee aika iso osa pois siitä, tai voisi kuvitella. Näin mäkin vähän kuvittelen, että sähän ramppaa siellä niin, New Yorkin niin, kato, tämä oli vastaus, oli siis kysymykseen. Kyllä, minäkin tunnin saatana tehnyt. Mutta ei se hyvää ole. Niin. Onko sulla jotain sellaisia tyyppejä, jotka on selkeästi se asia, jota sä katot ylöspäin, että nämä tyypit kirjoittaa ihan törkeen hyvin? Suomalaisessa komediassa. Suomalaisessa tai maailman? No, mä seuraan enemmän suomalaista komediaa joka tapauksessa. Mm. Mä sytyn hyvin harvoin mistään niin kuin ulkomaalaiskoomikoista. Se on näin. En tiedä. Ehkä aina siis, joo, kyllähän sieltä niin kuin just tulee kaikki tämmöiset Louis CK:n ja uudet spessut kiinnostaa ja niin kuin ne koomikot, joita katon, niin seurailen, mutta niitä ei ole montaa. En tiedä, miksi en ole niin kiinnostunut katsomaan niitä. Ehkä sen takia, kun näkee jo niin paljon muutakin suomalaista komediaa. Ja suomalainen komedia on mun mielestä ihan helvetin hauskaa. Se ei hävii minkään muun maan komedialle kyllä yhtään. Mutta suomalaisista kirjoittaisi nyt tietysti varmaan Teemu Westerinen on mainittava. Ja tietysti Ismon ajatukset on aina hauskaa. Se on myös hyvin omanlaistansa. Mua pakko ehkä jotenkin nostaa Jape. Mä haluun nostaa Japen. Jape, okei. Koska Jape on niinku, monihan ei sitä tiedä, tai joku varjeltu salaisuus, mutta Jape on oikeesti yksi se on Suomen kovimpia koomikoita. Se on ihan siellä, jengi ei vaan tiedä. Jengi no nyt saatana tiedätte. Niin. Jape Grönruus, käykää tsekkaamassa, jos kulkee niin siellä. Se on tehnyt pitkään ja tasaisesti, että En mä kans niinku siihen, että joku on kova kirja. Ylipäätään vaan koomikoita. Arvostan. Ja erilaisia. Musta on niinku ihan tosi kiva katsoa. Niinku, on tullut niin paljon uusia semmosia tyyppejä, joilla on ihan omanlaisensa tyyli. Ja se on ihan hemmet. Vaikka niinku tuoremmista nyt voi mainita vaikka joku Leo Holmströmin. Niin onhan se nyt saakeli upeeta, että tekee niinku jotenkin niin rohkeasti. Ja ne on niin nuoria ja niistä tulee niin hyviä ja ne niin vie mun työt. Mutta toisaalta samaan aikaan riittävän erilaista. Että totta kai, joo. Eihän niin kun
Leon tyyli, joka on niinku se, niinku mahtavia tällaisia teräviä oivalluksia jostain niinku tosi kummallisesta kulmasta. Siinä mielessä vähän samaa kuin Ismolla. Niin kummallisesta kulmasta niin jo, ihan mahtavaa, mutta sitten taas se ei ole sellainen, että niinku, all right, nyt mennään tekemään crowdworkia kännisille, niin eikä pitäiskään. Ei tarvitse todellakaan olla. Mä en ole hirveän niinku kotona niin tekemässä crowdworkia kännisille, joille pitää huutaa, niin, mutta ei mun tarvitse. Niin ei tarvitse, eikä se ole kaikkien koomikoiden tyyli, mä en edes välttämättä aina kaikilta edes halua nähdä sen. Mut sit taas, kyllä mä esimerkiksi itse tykkään hyvin paljon jutella yleisön kanssa ja improilen ja koitan ottaa sitä silleen mukaan siihen esitykseen, koska mun nopeus on mun vahvuus. Jos tälleen nyt itseään saa kehua, niin... Se on täysin laillista. Niin nopeus on vahvuus, niin sitä, se kyllä täytyy jollain tapaa mun mielestä niin kuitenkin yrittää nostaa ehkä siinä. Mulle toi on kirjoittamista kanssa. Se, että sulle heitetään niin kuin yleisöstä passi, niin se, että sä lämäät sen maaliin, niin on, kyllä sä sen kirjoitat päässä siinä. Joo, ja aika nopeasti. Se on kyllä siis se on se, missä mä väitän, että mä oon sit taas niinku hyvä. Oot sä tsekannut Todd Barryn crowdwork-spessun, joka on vaan ja ainoastaan tätä? Joo, se on kyllä aika maagista. Ja sitten kun nähnyt Todd Barryn myös livenä ja tiedän, että se homma toimii, se on jotenkin ihan upeeta, koska se sillä samalla lakonisella tyylillä, millä se niin juttuunsa toimittaa, niin sit se vaan niin kuin vaihtaa periaatteessa yhtäkkiä yleisöön sen keskustelun ja sen ei äänen sävy eikä mikään ei muutu ja se on kyllä, siinä kans näkyy se, että sä oot tehnyt 25-30 vuotta. Joo, se on tyyppinä sellainen, joka niin kuin persona ei vaikuta siltä, että jos meidän pitäisi ottaa rivistä tyyppi, että kuka näistä on tosi kova tekee crowdworkia, niin kukaan ei ottaisi sitä. Joo, se on saakeli pieni kaljuntunut mies semmonen, mutta hauska kuin mikä. Hauska kuin mikä ja se tulee luontaisesti. Mä oon kans sen kahteen kertaan nähnyt ja sillä on niin kuin tosi tiukkaan kirjoitettuja ne jutut, mitkä on kirjoitettu. Sitten kun se lähtee crowdworkiin, niin kuin sä sanoit, se ei kuulosta siltä, että okei, nyt vaihdettiin vaihdetta, vaan se ihan täsmälleen samalta jävältä kuulostaa. Siinä on vähän oppimista itsellä. Se niin kuin just se, että koska sehän olisi niin kuin yleisöllekin ihanteellinen, että se yleisö ei välttämättä tiedä, että milloin tämä on niin kuin improvisoitua. Tai milloin tämä on suunniteltu, ja jolloin sä annat niin kuin jokaiselle yleisön jäsenelle semmoisen fiiliksen, että hei, että tämä tapahtuu vaan meille nyt. Ja se on aika uniikki ja varmasti hieno katsojalle. Joo, ja porukka menee siihen halpaan yllättävän niin kuin hyvin. Niin, mutta tuossa on just, että jos sä niin kuin menet kattoo vaikka Niko Kivelää, niin kuin se vetää sen niin smoothisti suomalaisista, että sä et ihan oikeasti vittu tiedä siihen, että onko se nyt oikeasti miettinyt tuon jutun valmiiksi vai veteleekö se vaan tosta? Koska Nikon kohdalla se voi olla, että se kumpi vaan on oikein vastaan. Tuosta crowdworkista piti sen verran vielä sanoa, että nythän on tulossa siis, itse taidan olla sekä Jyväskylän festivaaleilla että Turun festivaaleilla on nyt tämmöinen crowdwork-klubi tulossa yleisö, jossa koomikot tekee, tai niinku pelkästään siinä tilanteessa yleisön antamista aiheista sitten. Siisti. Olen molemmissa tekemässä keikan. Siisti. On se siistiä, mutta niinku kelaa sitä, joka joutuu viimeiseksi. Entä jos siellä ei yhtään pariskuntaa? Niin vittu, mitä sitten tehdään? Jos ei yhtään pariskuntaa ja ne, ketkä siellä on, niin on kaikki sinkkuja, joilla ei ole lapsi. Ei vittu. Mistä helvetistä siinä sitten huumoria revit? Ja kellään ei ole työpaikkaa. Niin, eikä harrastuksia. Voi saatana. Niin, on kaikille vaan annettu työttömille liput, että tervetuloa. Kellekään ei voi vittuilla, kun kaikki on jotenkin vähän vammaisia. Mun pitää ehkä jättää jotain sinnekin. Lähti heti, kato täällä. Comedy mom vaihde päälle. Komedia mopo rotko. Joo, se saatana paineli, joo, keula pystyssä paineltiin. Mutta oikeesti, jos sinä mietit, että siinä on 6 koomikkoa ja jokainen tekee 10 minuuttia niistä, ketkä se näkee, eli 2-3 ekaa riviin, niin se on käsitelty kuitenkin loppuviime. Kyllä mä sanoin, että se viimeisen täytyy olla aika taitava, että se saa sieltä vielä revittyä tai semmoista uutta ja mielenkiintoista. Toisaalta se viimeinen on saanut kytätä sivusta ja sit funtsia siinä. Niin. Totta toikin, että siinä saa sitä niinku vähän katsoa, että toi tuolta, jos mä voisin viedä keskustelun tonne, niin sit mä päätän. Kyllä. Valmiiksi
45 minuuttia funtsinut jotain punchlinea, joka sitten vahingossa tulee. Heti kun pääset lavalle, niin se tyyppi lähtee kaljalta, kaljatiskille tai kuselle. Voi vittu. Mä olin sanomassa jotain fiksua, mutta tää on tässä hyvä, että kun mä editoin näitä jälkikäteen, niin tällä kaikki ämpyily lähtee tästä pois ja vaikuttaa siltä, että onpa asiasisältöistä. Että onpa tiukasti suunniteltu ja tulee kysymykset pystyn suusta ja vastaukset kuin liukuhihnalta. Niin, mutta munkaan nyt ei ole varmaan ihan maailman helpoin höpöstä, kun mä aina vittu alan karkaa heti. Niin kun sä kysyt multa jostain kirjoittamisesta ja mä alan selittää sulle tuosta moottoripyörästä, joka tuossa pihalla on. Tää on kaikkein parhaimmillaan. Mä oon monessa jaksossa sanonut, että tää on parhaimmillaan silloin, kun tää lähtee ihan niin kuin minne sattuu. Joo, no niinhän yleensä aina hyvät keskustelut tai semmoset mielenkiintoiset, ne lähtee svääreihin. Hyvät podcastit. Oot sä kuunnellut Pete Holmesin You Made It Weird podcastia? Ei. Se on käytännössä sitä, että sillä on joka jaksossa kolme teemaa. Yksi oli komedia, toinen oli uskonto ja kolmas oli, mikäköhän se kolme. Onko se Pete Holmes on oikeasti, onko se on uskovainen? Oli. Mutta tiputtautuu aika tehokkaasti ulos. Sen telkkarisarja kertoo myös vähän tästä. Että sen, no mä oon kattonut sen ja siis niinku, siinä, niinku, sehän on siinä niinku, just antaa semmoisen kuvan itsestään. Mutta eihän se matskukin on hyvin kyllä semmoista, että voisi kuvitella, että hänellä on herra sydämessä ja ei halua niinku sitä rienata. Mutta se voi olla, että mä oon ihan väärä. Sillä on aika vahva niinku kiinnostus aiheeseen just sen takia, että se on, mutta en mä usko, että sillä on rienaamisen kanssa mitään ongelmaa. Ei se ehkä välttämättä ole kaikkein, niinku, ei se ihan niinku lähde tällaiseen hiksiläisiin sfääreihin dissaamaan. Niin. Dissaamaan, no ehkä karliinimaisiin sfääreihin ehkä enemmän dissaamaan uskontoa, mutta kyllä se aika niin kuin mun silmään vaikuttaa, että se on tipahtanut siitä junasta. Okei, no mä en sit vaan tiedä ehkä tarpeeksi, koska mun mielestä se on hyvin niin kuin semmoinen, että se on vielä aika konservatiivista se. Mutta mä olen kyllä nähnyt tasan ehkä vissiin yhden spessun Pete Holmesilta. Ja sitten nyt siitä sarjasta sen ekat tyyli 5-6 jaksoa. Joo, ja sit joka sehän on niinku ihan semi, mutta se ei ihan lähde se niinku mun mielestä se sarja vielä. Mun mielestä se lähti tosi kovaa sit keskellä dippaa ja lopussa taas niinku vähän paranee. Okay. Ootsä kattonut sen koko kauden? Oh. Joo, mä en ole nähnyt sitä vielä. Sitä ei kun 8 jaksoa tässä ekassa kaudessa. Ne uudisti sen tokalle kaudelle. Okei. Okay. Ja siis Crashing on tää sarja, jos joku haluaa sen tsekata, ei niin. HBOlla taas. HBOlla. Mielenkiintoinen siis sinänsä tietysti ainakin nyt tälleen komedian tekijälle. Niinku mielenkiintoinen, eli periaatteessa hän on sitä, miten sieltä niinku open mic -maailmasta lähtee koomikko ja mitä kaikkea sitä joutuu tekemään, että pääsee lavalle ja niin, ja se on vielä siitä niin kuin New Yorkin näkökulmasta, niin, joka on niin kuin Suomi on ihan jättimäistä juhlaa verrattuna siihen, mitä siellä on. Että joo. Täällä ei tarvii kenenkään jakella flyereita, että ne saa sitten esiintyä kahden aikaa yöllä, vaan meillä on niin kuin sinänsä hienosti, että klubit on 8-10 aikoihin yleensä. Ja yleisö. Yleisö on paikalla. Juu, se ei ole niin kuin pelkästään kollegoita. Joo, kaikki, mitä mä oon siellä runnonut, niin kaksi showta on ollut, jossa on ollut muita kuin koomikoita ja ei ole ollut mikään niin kuin viljalti. Ne on ollut ihan saatanan synkkiä. Ne niin kuin, reissuilla on aina käynyt, lyö $5 tiskiin, niin saat 5 minuuttia ihan liian pitkässä illassa, jossa ei ole ketään muita kuin koomikoita katsomassa, joista isolla osalla tuntuu olevan ihan saatanasti ongelmia elämässä. Ja siis sielläkin on niin kuin koomikoilla ongelmia. Yllättäen. Oho. Yllättäen kävi tällaisia. Joo, kyllä se on jännä. Mutta ei se niinku, jos kuulija ajattelee, että ihmisille tulee ongelmia, kun se aloittaa komiikan, niin se kyllä se väärässä on. Et mä luulen, että ihmisellä, jolla on ongelmia paljon, niin aloittaa komiikan. Se menee silleen päin ehkä. Pitää purkautua johonkin. Joo, kiinnostavampaa sanottavaa. Ikinä kukaan on kuunnellut sieltä, että onpas miellyttävää elää niin kuin kahden riittävän vanhaksi kasvaneen lapsen kanssa sellaista tasasta elämää ja ei ole mitään niin kuin olennaisia ongelmia ja töissä on kivaa ja avioliitto toimii ja kotiasiat on kunnossa ja urheilu kiinnostaa, niin
ei tosta oikein tarinaa synny. No, Jape Grönlund. Ei, kyllä Jape on sisältä rikki. No, no niin kuin, totta niin kuin helvissä. Jokainen, niin, jokainen, joo. Jokainen. Mut kyllä pointti, joo, toi on hyvä. Onko se sitten siinä, että tuommoinen ihminen, jolla on niin kuin kaikki aika tasalaatusta ja elämä on niin kuin silleen malli, että sillä ei sitten mukaan olisi mitään sanottavaa. Ei se nyt ihan niinkään mene. No, mulla on asiat keskimäärin aika hyvin, mutta mua ahdistaa ihan vitusti, niin siitähän mä komedia. Itse puran komediaa. Mm. Sitten kun itse on sitten kattelee tilannetta, että joo, kaikkihan näyttää oikein hyvältä ja aivot on sille, let's fuck it up. Joo. Toi on kyllä ihan tunnistettava. Mä en tiedä, joskus jossain vaiheessa ehkä kun on tehnyt tätä vähän kauemmin ja tullut vähän taitavammaksi, niin mä luulen, että sit tulee myös se, että täytyy ehkä alkaa niinku siihen matskuun mennä, niinku, että sit tulee henkilökohtaisempaa. Vielä mä en oikein osaa, niin musta tuntuu, mä en niinku, mulla on ihan semmos jotenkin tietoista tää aina tää tekeminen, että mulla on juttujakin, jotka mä oon kirjoittanut sinne, että ala kertoa 2018, kun oot tarpeeksi hyvä. Että ei osaa niinku tavallaan niinku esittää niitä. Onhan se vaihe, jossa niinku opetellaan kirjoittamaan teknisesti hyvä vitsi, että... Niin. Niin mä luulen, että mä käyn vähän semmoista niinku, tai en edes vielä käy semmoista niinku taistelua, mutta et siitä, että just, et menis niinku semmoista henkilökohtaisempaa, just niinku tästä näistä, kuinka fucked up sitä välillä niinku on. Se, minkä kanssa mä itse taistelen, on, että niin sais riittävän hyvin kerrottua ihmisille sen, että niinku, minkä takia täällä nyt niinku yhtäkkiä pää sanoo, että niinku, okei, kaikki on hyvin, kustaan homma. Se, että nyt et ole vaan niin kuin tyytyväinen, että yritä nyt löytää jostain pahaa oloa. Se, että miten sen saa muille välitettyä mitä tapahtuu. Niin, ja sitten teet siitä vielä hauskan. Niin, sekin. Että mä oon viime aikoina kirjoittanut muutaman jutun, joka on niin kuin pinnaltaan, ne on aika niin kuin tuskaisia, just tällaisia, niin kuin, että kaikki on hyvin pääsano, että niin kuin ei ole kaikesta niin kuin siitä huolimatta, että mitä sä näet ja mitä niin kuin voi todistaa, että ei, sulla ei nyt mitään ongelmaa siellä, että ei kun mä kehitän sellaisen. Mä autan sua. Kello on kuule 3, mites ois kuule? Että voidaan yhdistää tästä. Yksi on unettomuus, että minkä takia mä olisin uneton. No, nyt tullaankin siihen. Niin. Sieltä sitten löytyy. Kyllä sieltä löytyy aina. Niin, niin joo. Totta kai se on helpompaa, jos elää, niin kun elää vaarallista elämää, mutta en mä niin tiedä, pystynkö mä tölläisenä toimistotyöntekijänä niin kun hirveästi olla siellä, wuuu, mimmit tikkaa, kun elää vaarallisesti. Se on mun elämä sitten taas, niin kun on vähän tommonen, eikä se oikein, ei se ole niin oikein vitsikään, mutta kun mä en tiedä, mitä mä nyt haluaisin sanoa. Mä oon pyörinyt tässä niinku puoli tuntia joku asia päässä, mutta mä en vaan niinku pysty nyt toimittamaan sitä. Tää on nyt niin kuin ollaan menossa Wonderwallin kertosäkeisen, there are many things that I would like to say to you, but don't know how. Joo. Niin pistetään vaan se biisi. Anyway, here's Wonderwall. Joo. joka on niin kuin tällainen, että jos joku ottaa kitaraa ja aloittaa soittaa Wonderwallia, niin se on aina vähän niin kuin epäilyttävä jätkä. Miksi? Koska se on niin kuin 70- ja 80-luvulla syntyneiden Stairway to Heaven. On, mutta ei se niin kuin, se ei vie siitä niin kuin Stairway to Heavenin mitään. Ei ole siis. Oletko muuten huomannut, että Stairway to Heavenin soittaminen, kun sehän on niin kuin silleen, se on semmoinen vähän niin kuin kielletty kitarasoitin liikkeissä. Joo. Mut jos sä teet sen saman näppäilyt ukulelella, niin siitä ei valita kukaan. Mä oon kokeillut. Totta, ja kun ukulele... Siitä se ihmiset vaikuttuu siitä. Jos sä osaat ukulelella sen samat niinku näppäilyt veivata kuin mitä kitara on, niin sitten ei yhtäkkiä kielletäkään soittamasta. Ukulele on soitinten kuningas. Se on. Siis ei, jos ikinä niinku johonkin kannattaa rahat hassata, niin ukuleleen. Ukulele-teollisuus kiittää. Joo. Mutta ei siis ukuleleteollisuus on ansainnut kaiken. Mitä ovatko keksineet niin mainion soittimen, joka vaan niinku tuo onnellisuutta joka päivä. Se on itse asiassa hyvä töissä, niin kun tuossa läppärin vieressä mulla on ukuleleteline ja ukulele, ja aina kun niinku lyö tyhjää, niin mä sitten näppäilen jotain tyhmää sillä ukulelella niinku vähän vaivaisesti. Se niinku
että mitä tämä niinku tää komedia sotkee nuppia, niin se niinku sit vähän selventää aina välillä. Kun oikein oot viikon vetänyt tuolla pää ihan jumissa, ylisosiaalisissa tilanteissa oot kehittänyt itsellesi alkoholismin ja ahdistuneisuuden ja masennuksen. Mutta sitten on himassa se ukulele, joka sit korjaa niinku kaiken. Onko toi niin kun psykoterapialiiton suositus? Mun suositus. Sun suositus, ja se on paljon parempi kuin mikään psykoterapialiitto. Niin, niin, no en mä tiedä, siis kukin nyt hoitakoon omia ongelmia parhaaksi havaitsemallaan tavalla. Toi on ehkä mun tapa selviytyä tästä kaikesta. Onko sä tsekannut tällaisen niin kuin parivaliokon kuin Garfunkel and Oates? Kaksi mimmiä toi... Ei kuulosta tutulta. Panna hinnan, kun mä en muista heidän nimiä. He tekee niin kuin musiikkikomediaa pelkästään ja niin kuin omia orkkisbiisejä. Toisella on ukulele, toisella on akustinen kitara. Ja hiljattain tuli Netflixiin niiden, se oli joku Let's Make It Special tai joku vastaava. Ja hemmetin hyvä. Jaa. Ihan tuntematon. Mä se jotenkin on myös niinku, tähän mitään syytä, mutta mä oon aina myös vältellyt jotenkin semmoista, niinku jo tossa vähän aikaisemmin sivuttiinkin semmoista niinku musiikkikomediaa. Ricky Lindholm on se toinen niistä. Se on se, joka oli tossa... Mun täytyy tutustua. Tossa Natasha Leger on Another Periodissa toinen niistä luojista. Joo. Mä en oo, kun mä oon esimerkiksi niinku... Mä en ole jotenkin vaan niinku se ei oo, mä en ole löytänyt ehkä mitään niin mielenkiintoista semmoista koomikkoa, joka yhdistäisi jotenkin musiikin niinku niin nerokkaalla tavalla siihen, että Flight of the Conchords on oikeastaan ainoa. Tim Minchinit on varmaan tsekattu kanssa. On, enkä välitä. Ei yhtään. Ei lähe. Ei vaan lähe. Mä oon monta kertaa kattonut. Joo, Stephen Lynch. Ei. Ku ei vaan. Ei putoa. Ku ei vaan niinku putoa. Ja mä olen oikeasti kyllä niinku antanut mahdollisuuden. Mä oon ihan yrittänyt. Pornolordi. Joo. Pornolordi nyt silleen, että siinä on nyt taas se vanha idea, mitä siinä kierretään. Mutta Ismo tekee sen taas jotenkin niin omalla tyylillä. Se on, se paljon, on kyllä se kun... näyttää tosi paljon Ismolta kyllä. Mutta. Niin joo, totta. Totta. Paljastitte yks mieltä jotain tämmöstä, mitä iso yleisö ei nyt tiennyt. Suuttuukohan Ismo mulle? Mä lähetän Ismolle nyt heti WhatsAppissa viestiä, että mä olen ensinnäkin pahoillani. Kyllä se on niin kuin podcastin 46. minuutilla. On, niin kyllä se on mainstreamin tiedossa nyt. Ai saakeli. Koska livenä katsomalla tämä ei olisi mitenkään selvinnyt. Joo. Tämä on isompi skandaali kuin, että silloin, Ghostin tyypit paljastuivat. Silloin kun Pornolordin näki ekoja kertoja, niin kyllä se teki siis vaikutuksen. Se Ismon, niin kuin, se ei jotenkin anna kyllä armoa, niin kuin ei yhtään mihinkään suuntaan niissä välillä. En mä osaa oikein paremmin sitä selittää. Se on vähän oma maailmansa, mitä on ihan hauska seurata, mutta ei se... Ei, vaikka niin hyvä sekin on, niin en mä sitäkään, niin kuin, että no hei, pakkahuone on ollut Pornolordi special 2 tuntia sitä, niin en mä välttämättä, niin kuin, ehkä ihan siihen lippua ostaisi. Joo. Jotkuthan on vähän silleen, että se ei ole puhdasta stand-upia ja jotenkin sit vähän on nyreitä. Sen. Niin, mun mielestä se on ihan vitu sama. Tai siis määritelmä, että mikä on puhdasta sitä, että jos se on nyt siinähän se nyt ongelma, että kun siinä on niin kuin lavalla kitara, että et kun koomikolla ei muka saisi olla mitään apuvälineitä, mutta en mä kyllä olisi noin jyrkkä. Se on vähän tällainen niin kuin punk-puristimeininki, että no vähän et joo, ei saa olla isolla levyyhtiöllä. Ja siis kyllähän nyt niin kuin isot koomikot maailman, siis niin kuin Ricky Gervaisista lähtien kaikki, niin ne käyttää sitten taas niinku jotain Dioja esimerkiksi lavalla. Ja Steven Mercantilla oli. Chelsea Handler tekee kanssa. Joo, ja Jimmy Carrillakin oli aika paljon muistaakseni jotain. Se oli joku ihan osio sen showssa, jossa joo. Se veti niinku, periaatteessa ajattelin, että no mikä on ihmisten mielestä hauskaa? PowerPoint, joo. Et jos sen niinku semmoisen tämmöiset herrat niinku käyttää semmoista PowerPoint-esitystä niinku esityksessään, niinku, niin miksei sitä sit niinku muka voisi jotain saatana nokkahuiluu siellä sit soittaa. Mutta onhan näitä niinku genrejä mikä tahansa, joku rockissa joku Jack White kieltäytyy käyttämästä 70-luvun jälkeen tehtyä mitään. Niin. Mutta onks
No kyllä varmaan jotain taisi niin kuin retroakteja tarvii, mutta onko se loppupeleistä niin kuin kiinnostavaa, että kuka on niin kuin puhtain? Joo, en mä... Black metal keskustelu, kuka on eniten true? Niin, kuka uskoo eniten, tai palvoo eniten saatana musiikissa, tai jotenkin, niin. Toinen puukottaa toisen, kun ei ole riittävän true. Kyllä mä niinku väitän, että niinku joku Jack Whitein suosio kuitenkin perustuu niihin niinku biiseihin ja siihen soitantaan enemmän kuin niihin välineisiin. Toisaalta se on osa sitä koko pakettia, niin. Että se on se tyyppi, joka kuulostaa siltä ja soittaa tolleen ja ei ole niinku... Toiselle sopii toiselle. Kyllähän niinku jollain Neil Youngilla on ollut kaiken näköisiä niinku elektrokokeiluita, niinku se kasari, mikä se oli, Trans-levy, joka kuulosti ihan kauhealta. Okei. Jos et ole kuullut, niin kannattaa kuunnella ihan mitä tahansa muuta maailmassa, paitsi sitä. Hyvä neuvo. Mä koitan vältellä. Mutta niin. Kyllähän tietysti jotkut uskoo, että 70-luvun jälkeen ei ole tehty enää yhtään kunnollista autoa. Että vähän niin, koska nämä nykyiset... Nyt karattiin kyllä aika paljon aiheesta silleen. No, edellisessä jaksossa puhuttiin G-mallin Astrasta ihan vitusti. Että... Mulla on naisissa se, että kaikki niin kuin 70-luvun jälkeen ei mitään hyötyä. täysin kelvottomia. Aivan, se siis suuri kulutuksu siellä. Joo, mitään niin kuin ongelmaa ei voi tulla siinä, että vertaa auto, naista ja autoa, terkut Esko Kiesille. Ei. Siirrytään tärkeäseen aiheeseen, eli aluepolitiikkaan, joka on yleensä podcasteissa sellainen niin kuin yleisön kosiskelujuttu. Niin. Sä kierrät aika reippaasti ympäri Suomen maata, niin huomaat sä, että erilaiset jutut toimii eri tavalla eri puolella maata? Joo, ei ehkä mun kohdalla tuu vastaan mitään semmoista niin kuin ongelmaa. Mulla on varmaan ehkä aika yleispätevää, niin kuin yleishauskaa oma matsku, mutta olen huomannut kyllä niin kuin kollegoilla, on, niin kuin, että jos joku puhuu vaikka siihen, että miten helvetissä 2017 vuonna vielä ihmetellään sitä, että joku on tummaihoinen ja tekee siitä komediaa, mikä on täällä niin kuin pääkaupunkiseudulla Etelä-Suomessa niin kuin ihan semmoinen, niin kuin, että ihmiset nauraa, mutta sitten taas jossain saatanan Kauhavalla, niin siellä on ihan perkele pipo ristissä kaikkea. Miten niin saatana, on tumma ihan? Missä? Niin, juh, missä on puolella? Kyllä niin kuin, siis ihmisissä on eroa, jos niin kuin, sitähän haet tässä. Niin, totta kai. Siitähän se lähtee. Mun komediassa ja siinä niin kuin, ei tule oikein, ei ole semmoista. Ei tule semmoista ongelmaa, että ei toimisi sen takia, että ollaan jossain toisaalla. Joitain semmoisia niin kuin ehkä otan pois ja siitä semmoisia hyvin kaupunkilaisuuteen jotenkin niin kuin semmoisia, että ei välttämättä maalla asuva voi niin, kuin niin samaistua siihen johonkin ruuhkapusseihin tai tämmöisiin. Niin eikö sillä Haapalalla on rahaa, kun se menee bussilla? niin. Tää. Kyllä. Niin tämmöisiä tietysti nyt aiheita voi vähän miettiä silleen sit johonkin kulmaan, että se saatana turnips Jussikin ymmärtää. Kehä kolmosen ylittää, niin mopoautoviittaukset kadotetaan, koska täällä ei mopoautoa nähty ikinä. Niin. Oh, eihän täällä ole niitä. Ei oo. Ei. Siis, no sä oot nyt pyörinyt tässä 2 päivää täällä, ootko nähnyt yhtään mopoautoa kaupungilla? No ei, no kyllä tainnut nähdä, ei täällä oo joo. Tampereella meillä on, mut se onkin sit taas ihan niinku bönde varmaan täältä. Se ei ole erilainen kaupunki. Erilainen kaupunki. No sitä se on. Teitä jännittää Spora. Mitä vittua tässä ei nyt oikein? Ei saa ovi yleistä. Se on pieni osa, jota jännittää Sporaa. Mutta siis kaikki on päätynyt sinne kaupunginvaltuustoon. Joo, mutta ne muuten lensi sieltä nyt pois. Okei. Okay. Siis Tampereen perusuthan siis niinku käytti koko vaalikampanjansa ihan siihen, että mainosti sitä, kuinka linja-auto on ainoa oikea ratkaisu ja ratikkapäätös pitää vielä perua. Okay. Eli ne käytti heidän politiikkaansa oli siis Tampereella se, että nussutetaan jo päätetyistä asioista ja koitetaan niinku semmoista takautuvaa politiikkaa, tiedätkö. Eikö teillä ole riittävästi ulkomaalaisia, kun Sporiin pitää tarttua? Ei kai sitten ole niin paljon, että ne vituttais. Mut Spora on kyllä tuntuu olevan niille joillekin saatana niin kauhea ongelma. Ja
mutta se kyllä sitten koitui aikamoiseksi vaalitappioksikin heille, että et jotenkin jengi ei lämmennyt sille. Niinku, ei ollut siis Tampereella perusukkokin tosi kovan vaalitappion. Mutta onhan se nyt ylipäätään, että sä niinku käytät sun saatana vaalikampanja siihen, että sä nussutat vanhoista päätöksistä. Hmm. Ihan hyvin ne olisi voinut vastustaa siihen Hakametsän jäähallia tai, tai väritelevisioita vittu. Näsinneulaa. Näsinneulaa ei saa pistää, se tulee niin kallis kaikille veronmaksajille. Delfiinit takaisin Kreikasta. Perkele tänne, että saadaan ratsastaa niille. Sulla oli porilaiset juuret, eiks vaan? Mm, ei siitä nyt välttämättä olisi tarvinnut näin julkista tehdä. Ei, kun se kuitenkin näkyy päälle päin, niin silmät tosi lähellä toisiaan. Joo, joo, ja pieni alapurenta ja jääkiekko kiinnostaa. Jääkiekko, se on niinku, joo, ainoa kulttuuri, mikä kiinnostaa. On ässät. Tota, sä oot varmaan yhden jos toisenkin keikan käynyt vetää vanhalla kotikentällä. Oot sä käyttänyt tota porikulmaa siellä? Ehkä. Mä olin tossa, olisiko sit aika tasan vuosi Porissa tekemässä semmosen keikan ja siinä tuli vähän semmonen fiilis, että niinku, et nää on tullut niinku tsiikaan meikään. Hyvin vähän tuli semmonen fiilis, mut tuli kuitenkin. Siis vähän semmonen, että niinku, et, ja sit siellä oli niinku omituista, että siinä oli siellä yhtäkkiä jotain vanhoja luokkakavereita yleisössä ja niinku niiden vanhempia ja niinku. Jutteliko sä niitten kanssa sen jälkeen? Joo. Tuliko sieltä mitään, että ei olisi ikinä uskonut, että sä teet tollaista, tai että kyllä me jo tiedettiin, että sä tuut tekemään jotain tollaista? Niin en mä siis tota, ei semmoista nyt tullut, mutta tota, kun ei tämmöistä, niin tietenkään silloin kun mekin on kouluja yhdessä käyty näitten kanssa, niin ei tämmöistä taiteella jo ollut olemassakaan. Mm. Tai niin kuin, tai ainakaan tietoisuudessa. Niin. Mä luulen, että enemmän ne niinku luokkakaudet on siitä niinku tullut kattoon ja yllättynyt siitä, että mä ylipäätään hengissä. Mm. Mennään nyt kattoon, kun se vielä on. Kattokaa, silloin raajat tallella. Niin. Kaikki. Mutta se oli ihan makea fiilis. Siis se, että meni niinku johonkin ravintolaan joku keskiviikko ilta vielä. Tupa mökki ihan täys. Mm. Ja itse saa niinku tehdä niinku sitten. Teinkö mä niinku 3 vartin keikan siihen loppuun? Mm. Ja se oli vähän niinku, tuli semmoinen olo, että tää on niinku vähän meikän ilta nyt ja ihmiset on tullut niinku kattoo mua. Ja siitä tuli kyllä oikeesti ihan perkeleen hyvä fiilis. Ja sitten tota, toinen kerta on ollut se, että on ollut siellä kanssa jotenkin, mutta mä oon mennyt vaan tekemään niinku semmoista. Huomannut, että mun nimen kohdalla kun se kerrotaan, niin se tulee jotenkin semmoinen kannustavampaa. Jee, meidän kylän poika. Mm. Koi niillä reppanoilla vittu oo. Niillä on Porin ässät. Noiman. Niin, sepä se. Niillä on Porin ässät, Noiman, Olli Lindholm. Mistään ei voi hirveän ylpeä. Tero Vaara kanssa. Joo, no se on kanssa. Joo, siitähän sitä nyt voi ylpeä olla. Tero Vaarasta. Saatana rasistipanska sekin. Toki porilaiset kyllä arvostaa jostain syystä Olli Lindholmin, mutta kuitenkin. Mutta on siinä nyt jotain, niin kun, että jos katsotaan porilaisia, jotka on musiikin saralla sieltä noussut, niin niissä on kyllä tällainen yhteinen nimittäjä. On siellä nyt kuitenkin niin kuin kivoja semmoisia niin poikkeuksia, tiedätkö, mitkä nyt vähän. Mai Karma on vähän siitä, se on Harjavallasta. Se on Harjavallasta ja muutenkin siis. Tietysti niin kuin suuri yleisö nyt tietää Yön Dingon ja Mamban, mutta siellä on kuitenkin aika upeitakin orkestereita, mikä voi väittää, että on Porista niin kuin Sirkle ja Disco Ensemble ja tällaisia. Niin, Sirkle, Rättö, Lehtisalo, totta. Jeps. Kyllä siellä niin kuin semmoinen kulttuuri myös on ollut olemassa. Toinen vähän, että niin kuin mitään ei jätetä keskelle, mennään jompaan kumpaan laitaan. Että joko vedetään Sirklee tai sit Mamba. Niin, sit semmoista vitu humppaa suurelle. Niin. Mut se on kuitenkin sama talo, mistä nämä kaikki on lähtenyt sieltä niinku Annan talon kulttuurikeskuksesta. Okay. Et minkä ilmeisesti siis on aika lailla niinku nää Dingo ja Yöjäpät aikanaan ollut niinku messissä vallottamassa sitä tilaa. Onko sun mielestä stand-upissa tällaisia niinku vastaavia mestoja, jotka on niinku sen, että täältä se homma lähtee? En tiedä, onko nyt ihan silleen niin kuin semmoista paikkaa, että ei ole,
ei ole niinku suokas vallannut jotain vanhaa tönöä joskus jostain. Vittu, me tullaan tänne sitä. Mutta stand-upissa on helvetin paljon semmoista punk-henkeä kyllä. Koska periaatteessa ala on myös mennyt vähän semmoiseksi, että tää on niinku hyvin semmoista diy-henkistä. Koomikot tekee itse klubeja ja rakentaa sen niinku itse sen ja tuottaa ja tilaa esiintyjät ja näin. Niin siinä mä sanoisin, että tässä on kyllä niinku semmoista punk-meininkiä paljonkin. Johan, jos sä meet niinku lepakkomieheen, niin et ei sen paljon voi stand-upi paljon punkimmaksi enää mennä. Ja onhan ylipäätään tää koko setti, että niin sä kirjoitat sun omat jutut, jotka sä esität sun omalla nimellä muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, niin onhan sekin aika punk. On. Ja sit tietysti se sanoma. Sitähän nyt vasta onkin, että jos lähdetään kaivaa sieltä jotain Koivuniemen Jonia ja tällaista, niin ei se sanoma poikkea oikeastaan niinku punk-teksteistä tai rap-teksteistä kauheankaan paljon. Aika harvassa on sellaiset niin kuin arvokonservatiiviset koomikot. Niin, olisi ihan hauska, että olisi edes yksi. Olisi oikein semmoinen kunnolla oikein yksi. Tai niin kuin, kyllä muutamia on, mutta ne taas sitten ei puhu mistään niin kuin arvoihin liittyvistä asioista. Niin no sitä just, että mä haluaisin, että niin kuin joku ihan tosissaan alkaisi niin kuin jauhaan kreatonismista. Ja, niin se, että nää luulee, että me tultiin apinoista. Niin. Idiotit. Että minä tulen apinasta, niin se on ehkä sinä. Niin. Niin, ei sitä oo. Kyllä mä molemmat tiedetään, niin kuin, että komikassa on niin kuin, yleisin ammatti taitaa olla, koomikon yleisin siviiliammatti taitaa olla kyllä pappi. No joo. Mut ja sitten on näyttelijöitä ja opettajia, mutta niin kuin. Niistä papeista hyvin harva käsittelee ei. Uskontoa. Se on ihan totta. Millään muulla kuin tosi niin kuin pinnan tavalla silleen, että niin kuin käyttää sitä, että okei, että meillä on tämä tarina, joka niin kuin, siis samalla tavalla, miten niin. Kuka tahansa voisi käyttää sitä. Joo, ei se mene käsi kädessä, että jos sä oot niin kuin pappi, että sit sä niin kuin puhuisit vaan, vaan niin. En nyt sitä ihan tarkoittanutkaan, että näin, mutta se on mielenkiintoinen pointti, että siis niin kuin, että jos otetaan kaikkien niin kuin koomikoiden ammatit, jos niillä semmoiset on, niin yksi vahvimmin edustettuna on kyllä siis pappi. Toisaalta sitten taas siitä niin kuin pappiskunnasta, niin sieltäkin kun rajataan, niin jos heittää jotain tällaisia niin kuin tyypillisiä niin kuin tällaisia testejä, että niin okei, kuin liberaali, että oot sä ok homoliittojen kanssa, niin kyllä siitä porukasta lähes kaikki varmaan on, sikäli kun mä oon niiden kanssa jutellut. Oikeasti sisimmällä sydämessä kaikki koomikot vastustaa homoa. Ja nyt vaan ylikompensoidaan. Joo, kyllä. Se teske tänne liberaalia, niin sä menet läpi. Koska nyt tää suksee vittu vaatii. Nyt se vaan kandee tehdä. Kandee vaan olla julkisesti. Kyllähän joku niinkun, missä se oli jossain niinkun jonkun Iikan avautumisen yhteydessä, niin joku rupesi avautumaan siitä, että joo, että kato, kun sen on nyt pakko olla tuota mieltä, ja niin kuin, että niin kuin toi on ihan vaan niin kuin ahneutta, että oikeasti se on toista mieltä ja niin kuin, tämä on vaan sellainen, että niin kuin, sä et pääse paikkoihin, että rajat nousee, tai noi tie nousee pystyyn, jos sä et niin kuin hylkää niin kuin konservatismia ja uskontoa ja niin. Maahanmuuttokriittisyyttä ja mitä kaikkea. Niin. Ehkä tämä onkin salajuoni, tämä koko hoito. Kyllä mä ainakin tiedän, että tämä on. Joo, mutta mä yritin nyt vähän niin kuin signaloida niin. Sulle, että niin kuin teskennellään, että ollaan kaikki tosi liberaali. Kyllä, joo. Tänne vaan suurmoskeja ja mun syste. niin, koomikot on kuitenkin aika samahenkisiä kaikki, ja totta kai sitten niin kuin koomikot on empaattisia ja solidaarisia ja ihmisläheisiä, sieltä se rakkaus kaikkiin lähtee, niin sen takia ehkä sit tykkää myös puhua niinku sen puolesta. Tämä on hyvä kohta vetää kaikki yhteen. Koomikot rakastaa kaikkia. Niin, eikö se ole? Kyllä. Tämä on mahtava lopetus. Joo.
Hei, suuret kiitokset sulle. Kiitos, Antti, kun sai höpötellä. Me saatiin mukavasti mun aikaa nyt kato kulumaan, kun mulla oli tässä näin. Mä lähden tästä Turkuun. Turkuun. Hyvänen aika. Joo. On ihmisellä asioita, joita pitää tehdä. Niin on, niin nyt Turkuun. Mä lähden Turkuun, mä lähden töölle. Hei, hyvä, kiitos sulle. Kiitoksia, Henkka. Ja juurikin näin. Pääsiäinen on kärsimyksen juhla, joten Antti lähti Turkuun. Tässä oli osa 21. Ja niin kuin tuolla keskellä jaksoa mä vähän lupailin, niin mulla on uusia jaksoja taas tulossa pykälään. Tässä on hetkittäin ollut hiukkasen hiljaisempaa viime aikoina, mutta ei huolta. En ole missään määrin hylännyt tätä. En myöskään kyllä uskalla luvata, että ihan joka viikko napsuisi jaksoa ja uutta, mutta sitä tahtia, kun se oikealta ja luontevalta tuntuu. Mieluummin parempaa ja harvemmin kuin sitten väkisin ja vihalla ja usein. Se on oikeastaan ihan hyvä elämän ohi. Kiitos teille kaikille. Tässä oli takaisin kirjoituspöydälle. Mä olin Henkka Lehto. Shareatkaa ihan hulluna tätä Facebookissa, Twitterissä, kaikkialla. Käykää laikkaamassa kaikkien koomikkosivuja ja tehkää kaikkea. Kirjautukaa postituslistalle ja tehkää kaikkea, jotta meidän olisi paljon helpompi olla. Kiitos teille.